Alemmas. Mä en saa palkkaa. Lisää. Alemmas. Lisää. Suoraan Liia. Nyt on ihan suora. Joo. Edestä on huonompi. Anna sen itse laittaa. Tuu lähemmäs. Joo, nyt on ihan suora. Itse laittaa. Vähän parempi. Se on vielä. Onks yhtään etu? Parempi. Ei yhtään vedä. Joo, anna olla, kun sit se vetää sen. Anna olla. Okei, me pois. Savi. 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 Ja hän esiintyy ihan hyvin vaikka. Ja nyt et kato koiraa. Meet vaan, etkä kato koiraa. Hyvin menee. Peitsaa. Nyt lähti. Nyt menee hienosti. Mene ympäri vaan. Hyvin menee. Älä kato koiraa. Hyvin menee.